Antigraffiti-ominaisuus tarkoittaa puhdistuksen helppoutta. Teknoksen antigraffitituotteet muodostavat tiiviin kalvon, joka kestää hyvin liuotinpohjaisia graffitin poistoaineita sekä estää töhryjen tunkeutumista syvemmälle kalvoon. Lisäksi muodostuva pinta on liukas, mikä helpottaa töhryjen puhdistamista. Antigraffiti-ominaisuus on pitkäikäinen ja kestää lukuisia pesukertoja. Tarvittaessa pinnoite on myös helppo uudistaa. Teknoksella on tarjota antigraffitituotteet sekä jauhe- että märkämaalaustuotantoon. Märkä lakka soveltuu hyvin myös huoltomaalaukseen. Antigraffitipinnoitteista saadaan suurin hyöty paikoissa, jotka ovat alttiita töhryille. Tällaisia ovat esimerkiksi julkiset rakenteet, kuten junat, bussipysäkit, sillat, puistojen roskikset, jotka ovat usein töhrijöiden kohteena.